se ei ole mikään varsinainen rikostutkija eikä komissaario. Se on tavallinen järjestysosaston poliisi, virkapukuinen poliisi, jonka tehtäväkenttään kuuluu parkkisakoista aina tuonne henkirikokseen asti. Ihan niin kuin kirjoittajalla. Repo on kasvanut ympäristössä, missä on ollut hyvin paljon väkivaltaa, mutta ei juuri ollenkaan rakkautta tai hyväksyntää. Ja pitkähän se luuli, että mullaista elämää ei olekaan. Revo-asiakkaat, varsinkin kadotetuissa, kärsii hyvin paljon samoista ongelmista kuin Repo itse. Siksipä se niitä niin hyvin ymmärtääkin ja tunnistaa ne. No voisi kuvitella, että just lapsuutensa perusteella Repo pitäisi kuulla sen rajan toiselle puolelle jahtamisen rikollisten ja väärintekijöiden joukkoon. Mutta Revossa on jotain, joka pakottaa häntä etsimään enemmänkin hyvää ja totuutta kuin pahaa. Mutta Revossa on kuitenkin hyvin paljon myös pahaa, jonka se käsittää verenperinnökseen, ristikseen, minkä sen on kannettava. Tietää, että ei voi antaa pahalle pikkusormeakaan. Muuten se on meno. Ehkäpä just siinä onkin tärkeimmät syyt, minkä takia Revosta poliisi tuli. Tehtävissä Repo on saanut huomata, että mitä tätä tai vähäpätöistä tehtävää ei olekaan. Ja aina silloin tällöin Repo löytää itsensä tilanteesta, missä on hyvin syviäkin yhteiskunnallisia merkityksiä. Ja tämä johtuu suoraan siitä, että nykypäivänä kauhistuttavimmat rikokset on muuttuneet ihan tavallisten ihmisten tekemiksi. Ne voi tapahtua missä vai milloin vain. Kenties jopa just nyt.